kiitoksia. On hauska nähdä, että teitä on nyt tosi paljon täällä tämän kiinnostavan aiheen innoittamina. Ja lähdetään tässä nyt vähän katsomaan ihan tämmöisiä perusteita. Eli Riitta hienosti avasi tämän tilaisuuden tosi vähän niin kuin sieltä ylemmältä tasolta, niin lähdetään katsomaan niin kuin sellaista, että mitä ne avoimuuden hyödyt oikeastaan niin kuin on ja mitä ne avoimuuden toimintatavat on. Et mä oon tässä nyt valinnut tämmöisen teeman tälle esitykselle, niin tässä on kolme tämmöistä niin kuin jäävuorta. Ja sitten jos ajatellaan niin kuin tällä hetkellä vähän tuota tutkimusta, niin meidän tutkimustoiminta on tällä hetkellä monta kertaa sellaista, että siellä on niin kuin oikeastaan sellainen pieni osa siellä näkyvillä, eli voidaan ajatella, että ne on niin kuin oikeastaan ne tulokset, mitkä niin kuin enimmäkseen siellä näkyy, eli tuo jäävuoren huippu siellä. Ja sitten mitä meidän pitäisi sitten tehdä, että me saatais vähän enemmän avattua sitä prosessia, niin sieltä löytyisi niitä aineistoja, joita voidaan sitten hyödyntää paremmin. Ja sitten mitä hyötyjä oikeastaan tulee ja onko jotain rajoitteita sitten. Eli mennään kohti tutkimusprosessin avoimuutta ja hieno nähdä, että teitä on tosi paljon täällä nyt sitten mukana tässä tekemässä tätä muutosta siellä teidän omissa organisaatioissa. Mutta katsotaan vielä vähän niin kuin valtakunnan tasolla näitä tavoitteita. Eli ATT-hankkeessa ollaan linjattu tämän tyyppisiä tavoitteille tälle avoimen tieteen ja tutkimuksen edistämiselle valtakunnan tasolla. Eli ajatellaan, että Suomi nousee yhdeksi johtavaksi maaksi tieteen avoimuudessa. Ja se on 2017 vuoteen mennessä, eli nyt ollaan jo 2016 loppupuolella, että on hyvä tässä nyt sitten tosiaan tähän aiheeseen perehtyä. Ja sitten me hyödynnetään nämä avoimen tieteen mahdollisuudet mahdollisimman hyvin, eli katsotaan niitä vielä kohta sitten lisää, mitä ne onkaan vähän laajemmasti. Ja sitten tieteen luotettavuus paranee. Mutta mitä sen avoimen tieteen toimintatavat onkaan? Mennään ihan näihin perusteisiin. Eli käytännössähän se on sitä, että avataan tutkimusprosessia. Eli avataan tuloksia, avataan tutkimusaineistot, avataan menetelmät ja oikeastaan kaikki niin se muistiinpanot, mitä siihen prosessiin liittyy. Et se on aika yksinkertaista, että ajatellaan vaan, että avataan se prosessi, niin silloin niin kuin voidaan olla tietoisia siitä, että mitä siellä oikeastaankaan niin kuin onkaan niiden tulosten takana. Eli oikeastaan tästä on kysymys siinä avoimessa tutkimusprosessissa. Mutta tähän liittyy jotakin rajoitteitakin sitten vielä, niin katsotaan niitä vielä. Mutta aika usein sitten unohdetaan tämä viestinnän puoli. Eli niin kuin viestintä, että ei sen jälkeen kun me ollaan tehty jotain, me vaan avataan, mutta me voidaan niin kuin viestintää hyödyntää tosi paljon tässä kun me tehdään niin kuin vaikka TKI-toimintaa. Kun teillä alkaa projekti, te voitte niin kuin laittaa Twitteriin, Facebookiin, sosiaalisen median, meillä alkaa tällainen hanke. Haastatte siellä niin kuin mahdollisia semmoisia asiasta kiinnostuneita toimimaan teidän kanssa yhdessä. Ja semmoisia tahoja, kenen olisi hyvä olla tietoisia tästä, niin te voitte viestiä tosi paljon, eikä sillä tavalla, että me tehdään niin kuin ensin, sitten laitetaan kenties kirja niin kuin julkisesti, se on jossain mapissa ja kaikki muu on sitten siellä. Et silloin voi olla, että edes omassa organisaatiossa ei tiedetä, että mitä toisessa yksikössä on tehty tai mitä muut tekee. Tai saatikaan, että sitten joku muu tietäisi, mitä on tehty. Mutta että me päästään sitten tähän avoimuuteen, niin meidän on lähettävä ihan täältä oikeastaan tämän projektin pohjalta. Eli se kaikki alkaa siitä, että me suunnitellaan hyvin, mitä me aiotaan tehdä. Elikkä tähän tutkimusprosessiin liittyy tosi paljon tämmöistä tiedonhallintaa, eli teille syntyy niitä aineistoja. Se täytyy oikeastaan miettiä, että mitä aineistoja me kerätään, miten me dokumentoidaan meidän prosessia ja että missä niitä säilytetään. Ja tavallaan niin kuin, että semmoinen aineistohallinta suunnitellaan hyvin. Eli sitten me niin kuin päästään siihen hyvään tiedonhallintaan, mikä on sitten tosi tärkeää siinä vaiheessa, kun me ruvetaan avaamaan sitä prosessia. Eli että jos meillä on ensin koko homma tehty ja ruvetaan sen jälkeen miettimään sit sitä, että miten me nyt nämä avataan, niin se on huomattavasti vaikeampaa. Ja sitten myös niin kuin nämä sopimukset on tosi tärkeitä, eli vaikka aineisto hallitaan hyvin, mutta sitten jos me ei ole niin kuin sovittu niiden käytöstä, että kuka saa käyttää. Että jos vaikka on niin, että sä vaihdat työpaikkaa, tutkija vaihtaa työpaikkaa, organisaatiota, no saako hän käyttää sitä aineistoa sen jälkeen, vaikka kuka sen aineisto omistaa ja kuka määrää siitä sen käytöstä ja hävittämisestä. Eli silloin kun nämä asiat on sovittu, niin silloin se aineistojen käyttö on sujuvaa, mikä on vähintäänkin yhtä tärkeää kuin se, että niin kuin tiedetään missä ne aineistot on ja ne on
niin kuin tietoturvallisesti ja tavallaan on niin kuin säilössä ja niin vähintään tämä on yhtä tärkeää. Ja sitten se varmistaa myös sit sitä rahoitushaussa onnistumista, eli tänä päivänä semmoinen niin kuin tiedon jatkohyödynnettävyys ja siitä tiedosta saatava mahdollisimman laaja niin kuin semmoinen, että eri tahot voi hyötyä, niin se on niin kuin rahoittajien intresseissä tänä päivänä tosi korkealla, eli tällä tavalla me myös varmistetaan sit sitä rahoitushaussa onnistumista. Eli sitten mä oon ottanut tämmöisen kauhuskenaarion, kun teidän tutkimushanke on ohi ja te ajattelette, että pitäisi avata ja teillä on joku, joka on niinku kiinnostunut siitä, hän tulee sinne, teillä on tämän näköinen työpöytä ja sitten teidän päässä on niinku se tieto, niin että vältyttäisiin sitten tältä tilanteelta, niin kannattaa siinä vaiheessa, kun suunnitellaan sitä prosessia, niin todellakin niinku sit panostaa tähän. Joo, eli äsken puhuttiin näistä palveluista, että mihin me niin kuin laitetaan, arkistoidaan, tallennetaan meidän opetusta, tutkimusmateriaaleja ja muuta. Eli nyt meillä on sellainen hieno tilanne, että meillä on näitä kansallisia palveluita, meillä on tämmöinen tutkimusinfra, alkaa tältä osin olla aika hyvin eri vaiheisiin on tarjossa tämmöisiä valtakunnallisia palveluita, eli ensinnäkin tutkimusdatan hakupalveluita, on niin kuin Etsin ja Finna, on noita kansallisia hakukoneita. Sitten niin kuin tietysti nämä kaikki sosiaalisen median palvelut on myös sitten meidän käytettävissä. Sitten on Tuuli-työkalu, on sellainen, jota ollaan nyt kehittämässä, se on tähän aineiston hallintasuunnitelman tekemiseen, että siinä voidaan huomioida niin kuin organisaation linjaukset ja sitten myös niin kuin mitä rahoittaja vaatii. Ja tästä tulee vielä esitys ja sitten ruokatauolla vielä voi käydä kysymässä Tuuli-yhteyshenkilöltä tästä asiasta. Sitten meillä on niin kuin säilytyspalveluita, on kansallinen tämmöinen IIDA-palvelu. Ja sitten meillä on tämmöisiä tieteenalakohtaisia palveluita, joissa on niin kuin sen lisäksi, että sinne voi säilyttää niin kuin aineistoa, mutta sieltä saa myös niin kuin apua siihen aineistohallintaan ja tutkimusaineistojen käsittelyyn ja tämän tyyppisiin asioihin. Sitten, niin kuin, että voiko kaikki aineistot avata? No ei voi todellakaan kaikki aineistoja avata, mutta että aika paljon enemmän voi avata aineistoa, jos sekin niin kuin suunnitellaan siinä tutkimuksen tai siinä suunnitteluvaiheessa hyvin. Eli sitä mietitään jo siinä vaiheessa, niin kuin, että aiotaanko me avata vai eikö me aiota avata jotain, tai että voidaanko jotain tehdä, että joku aineisto voitaisiin kuitenkin avata, kun se suunnitellaan toisella tavalla. Mutta siellä on niin kuin lainsäädäntöön ja tutkimusetiikkaan liittyviä esteitä. On sellaisia, että jos on niin kuin henkilötietoja sisältäviä aineistoja, niin, eli ne on tietosuojan alaisia, niin niitä ei voi sellaisenaan avata. Ja sitten voi olla niitä liikesalaisuuksia, taloudellisia hyötytekijöitä, joka voi olla siinä esteenä. Eli nämäkin täytyy sille miettiä, että saavutetaanko sillä avaamisella kenties jotain hyötyä kuitenkin, jos päästään avaamaan, vai onko se parempi, että saadaan vaikka joku patentti tai mikä se menee siitä eteenpäin, niin avataan vasta sitten sen jälkeen. Ja sitten on tietysti nuo sopimukset, että täytyy sopia tutkijoiden tutkimusryhmän kesken, että mitä avataan. Niin se on myös niin kuin tärkeä asia siinä suunnitella. No sitten niin kuin avaamiseen liittyviä hyötyjä, että eihän se ole mikään itseisarvo, että niin kuin avataan, vaan tutkimuksen laatu paranee, että jos meillä on vain tulokset, mutta jos sä pääset katsomaan, että mitä siellä tulosten takana on, niin pääset katsomaan, päästään todentamaan niin kuin niitä tuloksia ja nähdä, että mihin nämä perustuu, niin se parantaa sitä tutkimuksen laatua. Mutta myös sit se läpinäkyvyys, mitä saadaan siitä avaamisesta, niin tavallaan, että me päästään niin kuin sitten myös niin kuin näkemään, niin kuin, että miten sitä tutkimusta on tehty. Eli silloin esimerkiksi se, että miten niin kuin tämmöinen hyvä tieteellinen käytäntö toteutuu, niin myös sen arvioiminen on huomattavasti parempaa, kun meillä on selkeästi kuvattu, että kuka on tehnyt mitä ja mitä on tehty ja mitä aineistoja on, niin se myös niin kuin edistää tätä hyvää tieteellistä käytäntöä. No sitten tutkimuksen vaikuttavuus kasvaa, koska niin kuin yhä isompi joukko voi hyötyä siitä tutkimuksesta. Esimerkiksi teidän organisaatiotasolla niin kuin teidän kollegat voi hyötyä siitä. Sitten te tiedotatte yhteiskunnassa eri tahot pääsevät, vaan kansalaiset pääsevät tietoiseksi tästä. Se tieto siirtyy päätöksentekoon ja muualle. Eli tavallaan saadaan niin kuin enemmän niin kuin tuloksia sitten sillä niillä resursseilla, kun me on avattu sitä tutkimusta. No sitten tietysti tulee innovaatioita ja ajatellaan, että kilpailukyky paranee. Eli me tavoitellaan mahdollisimman hyvää panosta näille rahoille ja sille resursseille, mitä me on niin kuin tähän tutkimukseen sijoitettu. Ja sitten lopulta vielä päästään tähän
täällä Jäävuoren huipulla ne tulokset, että jos se tulokset on sillä tavalla julkisia, että se on vaikka raportti teidän työhuoneen hyllyllä, se ei vielä ole hirveän avoin, vaikka kuka tahansa voisikin sen tulla sinne hakemaan, mutta sen voi tehdä paljon helpommaksikin sen asian, kun se julkaistaan esimerkiksi, jos teillä on artikkeli Open Access-lehdessä tai sitten teidän tutkimusraportit julkaistaan julkaisuarkistossa, eli voidaan sieltä sitten avata niin, että niihin kaikki pääsee käsiksi. Ja tässä oikeastaan lyhykäisyydessä oli tämä prosessi, eli sitten tuo Jäävuori tuolta nousee tuolta, tavallaan se yhä, niin kuin nähdään yhä enemmän, että mitä siellä taustalla on, ja sitten päästään niihin hyötyihin käsiksi. Mutta kiitoksia. Mä voisin vastata mielellään, jos on jotain kysymyksiä, voi olla muutama minuutti. Meillä vielä aikaa tässä. Joo, tuolla oli. Joo, Sirkka-Liisa Kolehmainen Metropolia ammattikorkeakoulusta. Kokemuksia tuosta avoimuudesta. Meillä oli Hyrrät hyvinvointialalle reitti- ja yrittäjyyteen -hanke tässä 2013-2015 keväällä lopeteltiin, ja hankkeessa jäi hankerahoitusta käyttämättä jonkun verran, ja me saatiin se anottua Uudenmaan liitosta hankkeen julkistamiseen. Tämä on mun urallani ihan ainutlaatuinen juttu, että tämmöinen niin kuin hankerahan puitteissa saatiin, ja musta se oli siis todella hieno juttu. Itse käytin sen sillä tavalla, mulla oli tuotekehittäjä erikoisammattitutkinto, niin tein tämän tuotekehittäjän kehittämistyön tästä aihealueesta, kuinka Hyrrät -hanketta julkistetaan. Ja sano, että siis, jos opettaja on niin kuin hankkeen kanssa julkistamassa ja siihen ei ole resurssia, niin opettajahan opettaa. Eli se hänen aika menee siihen juoksemiseen erilaisilla oppikursseilla, niiden valmistamiseen ja loppuun saattamiseen, mutta että tämä rahoitus on aika tärkeä juttu, ja todella niin kuin tyytyväinen, että sain tämmöisen aikaiseksi. Toi, että saadaan laajoille rintamille sitten se tutkimustieto. Me tuotettiin verkkosivusto hankkeen puitteissa, ja mä vein opetukseen, että mulla oli enemmän niin kuin osallistujia ja kuulijoita hankkeen aihepiirin alueella siinä julkistamisvaiheessa kuin koko hankkeen aikana. Joo, tosi hienolta kuulostaa. Joo, ja nykyisinhän niin kuin tiedon hyödynnettävyys, jatkokäyttö on myös, ja se avoimuus tosi tärkeää, että ne rahoittajat myös niin kuin todellakin rahoittaa sitä avaamista, että se kannattaa niin kuin aina muistaa myöskin. Oliko vielä kysymyksiä? Mä voisin tässä välissä kysyä, että sä kerroit tästä aineiston hallinnasta, niin sehän vaatii paljon uusien toimintatapojen käyttöönottoa ja ehkä tuntuu jonkun verran niin kuin työläältäkin näin alkuun. Niin miten sä näet, että pitääkö tämän asian valistus lähteä niin kuin enemmän johtoportaasta vai sitten niin kuin ruohonjuuritasolta, että nämä asiat saataisiin käytäntöön? Niin, no mä jotenkin niin kuin ajattelen tavallaan, että meidän täytyy tulla niin kuin tietoiseksi niin kuin siitä ensinnäkin, mitä sillä niin kuin tarkoitetaan ja mitä hyötyä tulee. Ja sitten meillä on nämä välineet olemassa. Eli tavallaan mä näen kuitenkin, että johdon täytyy olla hyvin sitoutunut tähän toimintaan, että tätä avoimuutta pidetään niin kuin tärkeänä. Mutta sitten meidän täytyy vaan niin kuin lähteä katsomaan niin kuin sitä asiat, että okei, mitä mun täytyy tehdä, mulla on nämä palvelut, ja sitten tavallaan tämä tarkoittaa tätä, koska eihän tämä itse asiassa ole mitään kauhean vaikeaa sitten loppuvelessä. Mutta se vaan, niin kuin, että tämä oikeastaan niin kuin edellyttää semmoista niin kuin toimintakulttuurin muutosta, että me niin kuin pidetään sitä avoimuutta. Mutta ehkä tärkeää, ja se on niin kuin hirmu tärkeää, että jokainen pitää sitä, koska sitten niin kuin yhdessähän me se avoimuus sitten tehdään. Ajattelisin, että näin.